Tervetuloa Inton studioon. Tänään me keskustellaan oppisopimuksesta ja erityisesti siitä näkökulmasta, että kuinka se oppisopimuskonsepti voi toimia yhtenä keinona valmentaa yrityksille uusia osaajia. Ja mulla on täällä mukana mun kanssa keskustelemassa Riikka Ilves TE-palveluista. Riikka, sä toimit siellä uraohjaajana ja oot paljon tekemisissä oppisopimusasioiden parissa, niin kerro ensin, että mitä se oppisopimus käytännössä tarkoittaa? Oppisopimus on työelämälähtöinen tapa opiskella. Oppisopimuksella voi suorittaa toisen asteen tutkintoja, ammatillisia perustutkintoja, ammattitutkintoja tai erikoisammattitutkintoja. Ja oppisopimus pohjautuu aina työsopimukseen, mikä tehdään työnantajan ja työntekijän välillä. Ja siinä työsopimuksessa työntekijä sitoutuu suorittamaan työtehtäviä työnantajalle korvausta vastaan. Ja siinä samalla opiskelija ja työntekijä saavuttaa ammattitaidon tietyssä ammatissa tai ammatin osa-alueella. Minkälaisia palveluja TE-palveluilla on oppisopimukseen liittyen? Meillä täällä Etelä-Pohjanmaalla on tällä hetkellä menossa kohti oppisopimusta pilotti, joka kestää vuoden 2022 loppuun asti. Sen puitteissa on erilaista tukea, ohjausta, neuvontaa tarjolla sekä työnantajille että henkilöille, jotka on kiinnostunut oppisopimuksesta. Tämä pilotti on pääasiassa suunnattu alle 30-vuotiaille ammattikouluttamattomille nuorille, mutta lisäksi voidaan konsultoida myös muuten työnantajia ja TE-palveluista. Toki neuvontaa ja ohjausta saa aina, on sitten kyse työnantajasta tai henkilöasiakkaasta, niin voi olla yhteydessä TE-palveluihin ja sieltä ohjataan sitten. Sekä työnantajalla on mahdollisuus hakea palkkatukea silloin, jos palkkaa työttömän työnhakijan oppisopimuksella, niin oppisopimukseen on mahdollista saada palkkatukea koko sen tutkinnon suorittamisen ajalle ja silloin työnantaja voi sitten saada sitä palkkatukea riippuen henkilön työttömyyden kestosta, niin palkkatukiprosentti määräytyy sen mukaan. No kenelle ja minkälaisissa tilanteissa sun mielestä oppisopimus on hyvä vaihtoehto? Mun mielestä oppisopimus sopii tosi erilaisissa elämäntilanteissa oleville ihmisille. Oppisopimus on työelämälähtöinen tapa opiskella ja siinä selkeästi yhdistyy se käytännön työ ja tietopuolinen opetus. Että se sopii hyvin henkilölle, joka jo on työelämässä, joka haluaa lisätä sitä omaa osaamista esimerkiksi suorittamalla ammattitutkinnon tai erikoisammattitutkinnon, mutta se sopii myös sellaiselle henkilölle, jolla vielä ei ole aiempaa ammatillista tutkintoa ja haluaa lähteä suorittamaan ammatillista perustutkintoa, niin sopii oikein hyvin siihen. Mutta toki vaatii tiettyä oma-aloitteisuutta ja sitoutuneisuutta siihen, että sekä työn että opiskelun hoitaa siinä samassa paketissa. Minkälainen yritys voi ottaa oppisopimusopiskelija? Onko siinä jotakin kriteerejä, mitkä täytyy täyttyä? Periaatteessa oppisopimusopiskelijan voi ottaa hyvin monenlaiset yritykset, voi olla suuria yrityksiä tai voi olla pieniä yrityksiä. Ehkä se pääasiallinen pointti on, mikä pitää löytyä, niin sieltä työpaikalta pitää löytyä ammattitaitoinen työpaikkaohjaaja, joka sitoutuu ohjaamaan sitä oppisopimusopiskelijaa koko sen opiskelun ajan. Kuinka sitä oppisopimustyönantajaa tuetaan sen prosessin aikana? No ainakin tässä meidän kohti oppisopimusta pilotin aikana työnantajalle tuki voi olla hyvinkin tiivistä riippuen siitä tilanteesta ja tarpeista. Että jos tulee jotakin yllättävää siinä oppisopimuksen aikana, niin aina voi olla sitten pilotin työntekijöihin yhteydessä ja autetaan niissä tilanteissa ja keksitään yhdessä ratkaisuja niihin. Ja toki sitten muutenkin kaikin tavoin, mitä siinä matkan varrella tulee, niin sitten sekä sitä oppisopimusopiskelijaa että työnantajaa tuetaan niissä tilanteissa. Minkälainen tuntuma sulla itsellä on siitä, että kuinka hyvin työnantajat tunnistaa tämän oppisopimuskonseptin ja kuinka hyvin he osaa hyödyntää sitä? No varmasti sillä lailla aika vaihtelevasti.
että oppisopimus on hyvin vanha konsepti, että sitä on ollut jo hyvin kaukaa sieltä mestari-kisälli-mallista, kun on ammattitaitoa siirretty tuleville sukupolville, että se on terminä tuttu, että monikin tietää termin oppisopimus, mutta sitten voi olla, että sellaisia niin kuin sitä ihan ajantasasta tietoa pienistä yksityiskohdista, mitä oppisopimukseen liittyy, niin sitä ei välttämättä ole sitten kaikilla niin paljon. Että voi olla, että osa osaa hyödyntää hyvinkin siinä tilanteessa, kun halutaan lisätä sitä oman henkilökunnan ammattitaitoa tai halutaan lisää osaajia omaan yritykseen, niin osaa hyvinkin hyödyntää ja sitten jollekin se voi olla vieraampaa. Että esimerkiksi se, että osa tutkintoja on mahdollista suorittaa, niin se voi olla joillekin vieraampaa. Että siinä monella voi olla ajatus, että oppisopimus on tosi pitkä prosessi, mutta sen myötä, koska pystytään suorittamaan osatutkintoja, niin oppisopimus voi olla hyvinkin lyhyt. Että se kesto voi olla muutamista viikoista muutamiin vuosiin, että sillä lailla oppisopimuksen aikahaitari on aika pitkä. Otetaan keskusteluun mukaan myös Satu Ahopelto-Sedusta ja yrittäjä Vesa Silmonen Suutarivisteeltä. Tervetuloa teillekin. Kiitos. Satu, sä teet Sedussa paljon töitä oppisopimusasioiden parissa. Niin kerro ensin, että miten oppisopimusjärjestelmä teillä toimii? No, me ollaan tehty sellaista työnjakoa Sedussa, että yritys- ja työelämäpalvelut yksikössä tehdään suurin osa näistä, tai oikeastaan kaikki näistä pitkistä oppisopimuksista, joissa koko se tavoitteena oleva tutkinto tai tutkinnon osa tehdään oppisopimuksella. Ja sitten taas nämä tällaiset nuorten, me puhutaan ehkä tämmöisellä epävirallisella termillä kuin välioppisopimukset, eli tämmöiset tilanteet, joissa nuori lähtee työelämässä oppimisjaksolle, josta hänelle maksetaan palkkaa ja nämä aiemmin esiin tulleet oppisopimuksen edellytykset täyttyvät, niin nämä sitten tekee tietyt luotsiopettajat, jotka on erityisesti valmennettu tähän. Ja myös haluaisin mainita nämä kesäoppisopimukset, eli nämä ovat nyt lisääntyneet viime vuosien aikana kovasti. Alkaen 2018, kun lakiuudistus tuli tässä ammatillisessa lainsäädännössä, jolloin myös oppisopimus todella paljon tuli joustavammaksi kuin aikaisemmin. Eli meillä oli viime vuonnakin, olikohan lähes 500 tällaista oppisopimusta, joissa esimerkiksi juuri kesätyön ajaksi opiskelijalle tehtiin tämä oppisopimus, jolloin hänen opinnot etenivät ja hän valmistui nopeammin. Ja tämä on erityisen tärkeä sosiaali- ja terveysalalla, koska siellä lasketaan mitoitukseen vasta sitten, kun opiskelijalla on tutkinto taskussa. Eli tällainen työnjako on meillä, että nämä pitkät oppisopimukset yritys- ja työelämäpalveluissa ja sitten lyhyet tällaiset välioppisopimukset tosiaan, niin nämä valmennetut luotsiopettajat tekevät, joita, ja heitä on nyt 37 tällä hetkellä. Ja erityisesti haluaisin korostaa myös sitä, että oppisopimuksessa voidaan rakentaa yritystä parhaiten palveleva kokonaisuus siten, että voidaan valita esimerkiksi jostakin tutkinnosta joku tutkinnon osa, jos haetaan tietynlaista osaamista, ja sitten taas jostakin toisesta joku toinen tutkinnon osa. Eli ihan yksilöllisesti voidaan rakentaa eri tutkintoja ja tutkinnon osia yhdistelemällä tämä yritystä parhaiten palveleva kokonaisuus. Ja tavallaan tietysti myös opiskelijaa, koska hän sitten todennäköisemmin työllistyy, kun hänelle hankitaan juuri tällaista osaamista, mitä yritys tarvii. Kuinka moni opiskelija vuosittain suorittaa opintojaan näiden oppisopimusopintojen kautta ja kuinka paljon opiskelijoita valmistuu? Nämä on todellakin hyvin paljon lisääntyneet nyt tämän lakiuudistuksen myötä, jossa tuosta jo mainitsin. Eli meillä oli viime vuonna 1500 oppisopimusopiskelijaa tai 1500 oppisopimusta voimassa, ja näistä noin 500 oli näitä nuorten välioppisopimuksia, mukaan lukien ne kesäoppisopimukset. He eivät kaikki valmistuneet viime vuosien aikana, tai siis viime vuonna, vaan osa on sitten niistä opinnoista vielä jatkuneet tänä vuonnakin. Mutta esimerkiksi nyt kun tuossa katsoin juuri toissapäivänä näitä, anteeksi,
perjantaina näitä lukemia, niin kyllä näyttää siltä, että 1800 varmasti menee tänä vuonna rikki. Ja todennäköisesti nuorten oppisopimuksissa päästään tähän näissä lyhyissä oppisopimuksissa lähes 700. Et kovasti. Kovasti on. Kyllä. Miten te kannustatte yrityksiä hyödyntämään oppisopimusvaihtoehtoja? Hyvin monilla eri tavoilla. Eli tietysti tuomme näitä onnistuneita oppisopimustarinoita esille nimenomaan yrittäjien ja työnantajien näkökulmista somessa, yrittäjille ja yrityksille kohdennetuissa tilaisuuksissa. Ja tietysti kun käydään yrityksissä, niin me kerrotaan tästä vaihtoehdosta. Samoin opettajat, kun ovat työelämässä oppimisjaksoja ohjaamassa, niin he tuovat niitä esille, että käytetään monia kanavia, kaikkia niitä, jotka ovat yrittäjille ja yrityksille suunnattuja. Ja sitten erityisesti haluan mainita tämän yrittäjän oppisopimuksen, joka on Suomessa aivan ainutlaatuinen järjestelmä. Eli missään muussa maassa ei ole mahdollista myös yrittäjän oppia oppisopimuksella maksutta omassa yrityksessään ja ulkopuolisen mentorin sparrauksella. Eli kannustan kaikkia yrittäjiä. Eli tämä on ihan mahdollista yrittäjätutkintojen kautta tai sitten ihan ammatillisen tutkinnon suorittamalla. Mahtavaa. No Vesa, sä tuot sitten meille mukaan keskusteluun tämmöistä yrittäjänäkökulmaa, niin miten sun yritys on hyödyntänyt oppisopimusta? No tällä hetkellä mulla on oppisopimuksessa kaveri, että ollut nyt toki vasta pari viikkoa. Minkälaiset kokemukset sulla on nyt oppisopimuksessa? No kyllä, mulla on nyt, tämä on tietysti lyhyt aika, tämä 2 viikkoa, mitä nyt on ollut, mutta mulla on aikaisemmalta ajalta, niin mun poika oli itse oppisopimuksessa, mutta sitten nyt on 15 vuotta, mutta se on ihan hyvä systeemi, ja meillä aina tämä suutarityöt, niin ei meillä oikeastaan niin muuten saada työntekijöitä, että se on oppisopimuksen kautta. Että meillä on yksi Suomessa 100 eri, joka kouluttaa suutareita, mutta meillä on niin monipuolinen tuo työtarjonta nykyään, kaikki kilpikaivelykset, avainpalvelukset ja tuollaiset, niin me joudutaan kuitenkin se kouluttamaan ne kaverit tässä. Että tässä on ihan, mä tykkään tästä järjestelmästä kyllä. Osaatko sä sanoa, kun sulla on sitä aiempaakin kokemusta ja nyt sitten tuore tapaus siellä, niin osaatko sä kommentoida tätä, että kuinka tämä oppisopimuskuvio on muuttunut tässä vuosien varrella? Yrittäjän kannalta en mä, no sen verran nyt on ihan, että tätä tuetaan nyt paremmin. Silloin kun mulla oli se ensimmäinen oppisopimus, niin siinä ei oikeastaan saanut käytännössä rahallista tukea mitään. Että tämä on ihan hyvin tärkeä tämä pienyrittäjälle tämä rahallinen tuki, että muuten me ei kyllä pystytä ketään ottaa oppisopimukseen, jos ei saa siihen tukea. Että se on yrittäjällä kumminkin se pienyrittäjällä se raha aika tiukassa. Kenelle sä suosittelisit tätä oppisopimuskuviota tai minkälaisia vinkkejä haluaisit antaa muille yrittäjille? No, mä nyt en oikein osaa muuta peilata kuin tätä omaa alaa. Että kyllä mä ainakin kaikille suutareille, jotka haluaa jossain vaiheessa jotain vaikka lopetella, että kouluttaa siihen kaverin jatkamaan tai sitten muuten, jos tarvii työvoimaa, niin tämähän on ihan tosi hyvä ratkaisu. Kyllä mä kaikille oma alan ihmisille suosittelen. Ja sitten kyllä tuolla ainakin Etelä-Suomessa aika paljon on suutareita, jotka käyttää tätä niin oppisopimusjärjestelmää hyväksi. Joo, eli omistajanvaihdostilanteeseenkin hyvin toimiva ratkaisu. On, kyllä. Loppuun vielä kysymys teille kaikille. Miten te näette, että minkälainen ratkaisu tämä oppisopimuskonsepti on tähän koko ajan pahenevaan työvoimapulaan? Aloitetaan vaikka siitä riittää ensin. No, mun mielestä oppisopimus on hyvä ratkaisu työvoimapulaan yhtenä muiden joukossa. Että oppisopimus ei varmasti ole se yksi ja ainoa ratkaisu, mutta että se on yksi keino siihen, että osaamista lisäämällä saadaan sinne yrityksiin osaavaa työvoimaa ja sitä kautta pystytään
pitämään tämä maakunta elinvoimaisena ja yritykset elinvoimaisena, että saadaan sitä osaavaa työvoimaa sinne, niin oppisopimus on yksi keino siinä, koska silloin yrittäjä saa jo nopeasti sinne henkilön tekemään sitä käytännön työtä. Eli kun aloittaa oppisopimuksen, niin työntekijä on silloin jo sitten tekemässä sitä työtä käytännössä ja sitten käy teoriaopinnoissa, tietopuolista opintoa tekemässä oman henkilökohtaisen suunnitelman mukaan, mutta kuitenkin se suurin osa tapahtuu siellä käytännön työssä yrityksessä, niin silloin yritys pystyy hyödyntämään työvoimana heti jo sitä oppisopimusopiskelijaa, riippuen toki vähän alasta, kuten tuossa aiemmin tuli, että esimerkiksi sosiaali- ja terveysalalla on tietyt kriteerit, kuinka sitten lasketaan mitoitukseen, mutta että usealla alalla kuitenkin se käytännön työ on heti mahdollista. Kyllä, sillä on nopea joustava tapa siihen. Kyllä. Mitä sanoo Satu? Joo, nimenomaan nopea ja joustava ja ehkä sillä tavalla, että jos tutkinto tai tutkinnon osa on tavoitteena, niin silloin se on luonteva se oppisopimus. Sitten taas, jos tarvitaan yrityksessä jotain tiettyä täsmäosaamista, johon ei ole mitään tutkintoa, niin silloin voidaan esimerkiksi hyödyntää rekrykoulutusta. Ja sitten aina tilanteen mukaan, että näiden yhdistelmä on myös koettu hyväksi, että esimerkiksi aluksi lähdetään rekrykoulutuksella ja sitten myöhemmin jatketaan tutkinnon, esimerkiksi tutkinnon osa tai tutkinto oppisopimuksella myöhemmin. Että nämä asiat ehkä kaikista tärkeimpänä nostaisin. Entäs Vesa? No, meidän alalla ei varsinaisesti sitä työvoimapulaa ole, että me tuohon sillä lailla osaa sanoa, että se on ainoastaan justiin tuollaisia sukupolven vaihdoksia ja tuollaisia liikkeen myyntiä, että siinä se tarvitaan tätä oppisopimusta, mutta ei työvoimapulaa. Joo, mutta omistajan vaihdossa ja jatkaja mielessä kyllä sitten toimiva. On ehdottomasti kyllä. Kyllä. Kiitos teille hyvästä keskustelusta. Kiitos.